Minä ja maailmankaikkeus. Katson ikkunasta ulos. Kerkkoon kylällä, Porvoon jokilaakson ympäröivien peltojen rauhassa ja kotimme viereisen haavan oksalla mustarastas hyppelehtii alkavan kevään kunniaksi. Se laulaa ja tanssii sinisen sekä tuoreen vihreän sävyissä. Tuo laulu lävistää jokaisen soluni. Mieleni lähtee laukkaamaan kuin kivenheitto peilityyneen järveen joskus muinoin kummieni mökillä. On jotenkin poikkeuksellisen kaunista. Tähän aamuun tiivistyvät muistot hitaista heräämisestä kesälomilla mummolassa ja nykyiset unelmat kalareissuista käsivarteen serkun kanssa. Tähän samaiseen räpäykseen kietoutuvat kaksi hävittyä tennispeliä Volvo Cup-turnauksessa 80-luvulla ja eräs teiniaikainen ero, josta luikin pakoon, koska luulin silloin, että seuraavana päivänä piti perustaa perhe. Tajuntaani ponnahtavat leikit Jyväskylässä sijaitsevan torpankujan yläpihan lapsuuden naapureiden kanssa. Vuosien takaisen keinopallon huumaa tukee nykyisen takapihamme vaahterakeinun läheisten apiloiden väriloisto viime kesältä. Haluaisin ymmärtää enemmän ihmisyydestä, siitä mikä tekee minusta minut ja sinusta sinut. Mikä yhdistää meidät tämän vanhan talomme puisen natisevan lattian, tuon laulun, veren virtauksen verisuonissa, oksien huminan tuulessa ja sinun maailmankaikkeuden jatkuvan käsittämättömän hienovireisen liikkeen kanssa. Sinä synnytit minut ja minä olen rakentunut tähtipölystäsi. Peressäni virtaa sinun osiesi rautaa. Olemassaoloni piirtyy kanssatallaajien verkkokalvoille säteittäsi heijastuksena kuin piirroksena historiasta. Olet mittasuhteiden mestari. Radiossa hetki sitten avaruustieteilijä sanoi, että jos linnunrata olisi pizza, niin maapallo olisi tuolla pizzassa näkymätön tomuhiukkanen ja aurinko bakteerien kokoinen molekyyli. Kenen kanssa sinä tätä kaikkeutta oikein maalaat? Oletko jo tavannut mummoni, äitini, entä pari ystävääni, jotka joutuivat lähtemään täältä mielestäni aivan liian aikaisin? Juuri nyt tuntuu siltä, että minun tehtäväni on palvella sitä jatkuvaa luonnosta, jota sinä työstät. Tiesitkö, että olen ystävystynyt lähimetsän käppyräisen männyn kanssa? Käyn tapaamassa sitä lähes viikoittain ja tuntuu siltä, että se tietää minusta enemmän kuin minä. Sinun äärettömyytesi tuntuu hyvin kirkkaana, kun kosketan tuon männyn ihoa. Jokainen yksityiskohta on elämää täysi ja veistetty sekä väritetty niin, etten koskaan kyllästy sen tarkasteluun. Olet ilmeisesti antanut tuolle männylle tehtäväksi ohjata minua. Sen juuret keventävät oloani ja oksat suojelevat minua huoliltani. En ole ihan varma, miksi haluan kirjoittaa sinulle. En ole kirjoittanut pitkään aikaan oikein mitään. Nämä sanat piirtyvät tietokoneen ruudulle kuin tähdet yötaivaalle, eilen löylyjen jälkeen. Mietin toisinaan, että sinä ja minä olemme me. Välillä se ajatus katoaa, kun kuvittelen eläväni napani nosteessa. Ehkä nämä päiväkirjamaiset huomioni ovat ylistystä sille ystävyydelle, jota koen kanssasi. Haluan kiittää siitä, että sinä näet minut ja hengität kanssani. Minulla ei ole mitään hätää, kun tarkennan olemiseni tuohon hengitykseen. Olen osana kaikkeuttasi, kun kosmoksesi vapaus ja voima soivat sisälläni. Teen teoksen tästä rakkaudesta, jota nyt koen ja jota sinä alati muovaat. Katson uudestaan ikkunasta. Mustarastas on tullut samaisen ikkunan laudalle.
katsot suoraan sieluuni. Lämmin värähtely kihelmöi kaikkialla vartalossani. Hymyilen. Nyökkäät. Aikaa ei ole, ja niin on nyt hyvä. Päiväni mandala palasi alkuun, loppuun tai jonnekin sanojen taakse.